Pääset liittymään videovastaanotolle Maisan kautta, kun ammattilainen on varannut sinulle videovälitteisen vastaanottoajan. Kun liityt videovastaanotolle tietokoneella, varmista, että sinulla on käytössä mikrofoni ja kamera. Maisa videovastaanotto toimii kaikilla muilla selaimilla, paitsi Internet Explorer-selaimella. Huomioi, että sallit tietokoneen selaimen asetuksissa mikrofonin ja kameran käytön. Löydät videovastaanoton Maisan etusivulta sekä tapahtumat-osiosta otsikolla videokäynti. Aloita videokäynti -painikkeesta Aloita käynti. Sinulle avautuvat tulevan videokäynnin tiedot sekä käynnin ohjeet. Perehdy tarkasti annettuihin ohjeisiin. Liity videokäyntiin -painike aktivoituu 15 minuuttia ennen ajanvarauksen ajankohtaa. Vastaanotolle pääset valitsemalla Liity videokäyntiin. Vastaanotto avautuu automaattisesti selaimen Teamsiin. Odota, että ammattilainen liittyy vastaanotolle. Kun liityt videokäynnille ennen ammattilaista, siirryt odotustilaan ja sinulle tulee näkyviin teksti Älä päivitä selaintasi, vaan pysy tällä sivulla. Palvelun tarjoaja liittyy pian mukaan. Kun ammattilainen liittyy vastaanotolle, pääset kirjoittamaan nimesi ja liittymään vastaanotolle valitsemalla Liity nyt. Tämän jälkeen ammattilaisille tulee pyyntö hyväksyä sinut vastaanotolle. Kun liityt videovastaanotolle Maisa mobiilisovelluksella, toimi samalla tavalla kuin liittyisit tietokoneella.